Hei ja tervetuloa Siilaitin sademetsään ja Pirajoiden ruokintaan. Tänään meillä on Pirajoille ruoksi lahnaa 3 kappaletta ja eiköhän laittaa ne tuonne altaaseen. Eli tällaiset herkkusapuskat tiedosta. Ruokinta menetelmänä meillä on ketju, joka on kiinnitetty tankoon, jolla me lasketaan kalat tuonne veteen. Näin ollen Pirajoiden on nämä helpompi sieltä syödä. Tosissaan sallistaa hajuaistin ja näköaistin avulla, joten ne huomaa ruoan altaassa aika pian. Näillä on lohkassa kumminkin tämmöinen tavallaan nokkimisjärjestys, joten sieltä lohman korkea-arvoisin menee syömään ensin. Ja aloittaa selkeästi tuolta parhaasta palasta eli tuolta pyrstöstä. Pirajoilla on todella hurja maine, mutta se ei kyllä kalana ole niin hurja kuin voisi uskoa. Altaassa asuu, kuten ehkä huomaattekin, niin muitakin kaloja. Siellä on tällaisia pieniä miljoona kaloja, jotka elää sopusoinnussa Pirajoiden kanssa. Pirajat tosissaan syövät vain raatoja. Nämä pirajat, mitä meillä on punapirajoita ja yksi suurimpia pirajalajeista. Suurin osa näistä pirajalajeista on kasvissyöjiä tai sekasyöjiä ja puhutaan paljon pienempiä kuin nämä punapirajat. Kuitenkin nämä punat pirajat, mitä meillä on suosittuja myös kotiakvaarioissa. Niissä on tärkeää muistaa altaan koko, eli tarpeeksi suuri allas, että kaikilla on tilaa siellä porskia. Pirajat ruokailee meillä kerran tai kaksi viikossa. Ja niiden lempariruokaa on lohi, joka yleensä maistuu sitten aika hyvää vauhtia. Näyttää tänäänkin olevan kavereilla jo nälkä. Silloin tällöin niitä ei kiinnosta ruoka laisinkaan, jos ei se olekaan se lempariruokaa ja on masut vielä viimeisestä ruokinnasta täynnä, niin voi olla, etteivät he tule laisinkaan syömään. Yleensä kuitenkin ruokinnan jäljiltä altaaseen, koska ruokakaloista jää ainoastaan pää. Kiitos, kun tulitte seuraamaan meidän Pirajoiden ruokintaa ja nähdään seuraavassa videossa.